Jou, tervetuloa videon pariin. Tänään me kuvataan teille, mikä on pahin asia, missä olet jäänyt kiinni Part 2. Yes sir. Ja tässä on siis meidän viimeinen video tältä vuodelta. Aivan. Mut, Keinan, me ollaan aika pahasti läkätty videoiden suhteen tänä vuonna. Jep. Mut se johtuu siitä sen takia, koska me ollaan tosi paljon tehty projekteja niinku behind the scenes. Et silleen, me ollaan tehty tosi paljon duunia, mut ei YouTuben puolella. Ja kiitos kaikille, ketä on kattonut meidän videoit tänä vuonna. Meidän main goal oli hittaa 100 000 ja me tehtiin se. Kiitos teille siitä tosi paljon. Ja keskitytään nyt tohon uuteen vuoteen, mikä on tulossa. Elikäs pistetään YouTube ykkösprioriteettiksi ja aletaan puskea kontenttiin. Ja hei, mä tiedän nyt te mietitte siellä, että hei, nää äijät aina sanoo tätä. Mut on God. Y'all heard me. Te tiedätte, kun Ivo sanoo on God, se ei ole leikki asia. Te tiedätte. On God tulee uusi. Tällä kertaa se on God. Tällä kertaa. Mä en edes doubtaa. 2022. Tullaan kovaa. Me ei lääkätä YouTuben suhteen. Ja oikeesti vielä kerran kiitos kaikille, ketä on kattonut meitä tähän asti. Ja pystykää terveellisiä kotikulmilla. Ja pitemmittä puhettain, mennään suoraan videon pariin. Mikä sun nimi on? Abdi Fatah, mikä sun nimi on? Fufu. Niin myös kun sut vanhemmat, sut ihan fufuks. Joo, kun mä synnyin suoraan fufu. Fufu, se on aika leijan nimi. Mikä sun nimi on? Seppo. Seppo. Minkä ikäinen oot Seppo? 22. 22-vuotias Seppo. Okay. Mulla on sulle sellainen kysymys, että mikä on pahin asia, mistä sä oot Seppo jäänyt kiinni? Jos mä ollaan rehellisesti, tiedät veli. Okei. Okay. Mä en kiinni pornon katsomista. Kelle sä jäät kiinni pornon katsomaan? Vajal, tiiätsä? Mun puhelin oli kerran mennyt rikki, tiiätsä? Mä otin mun mutsin puhelimen. Okei. Okay. Mä menin suoraan vielä huoneessa, mä katson pornoa. Okei. Okay. Sitten faja tuli huoneessa ja ottaa suoraan kännykän, mä en ehtinyt poistua sieltä. Sitten faja otti kännykän suoraan ja hetkeksi laittoi päälle, kun suoraan tiiäs pornosivusta. Aamulla se kysyi, mitä mä tein mutsin puhelimen silleen, joo, mä olin vaan snappissa IG's. Se kysyi vielä toisen kerran silleen, joo, mä en tehnyt mitään pahaa. Sitten se kertoi kaikki mun mutsil, mun kaikille kaikille. Mitä sun faija, tehtiinkö sulle mitään? Ei tehty. Sulle ei tehty mitään? Ja ei mitään. Mikä sun nimi on? Samira. Kristin. Minkä käsit ootte? 21-16. Mulla on teille illan kysymys ja se on, että mikä on pahin asia, mitä te ootte tehnyt ja te ootte jäänyt sit kiinni? Nussin on mun parhaan kaverin eksä. Ja mitä sä jäit kiinni? Sen kaveri tuli sinne huoneeseen. Ui, no mitä mieltä sä oot siitä, että sä nussit sun kaverin eksää? No, se ei käytännössä ollut mun semmonen hyvä kaveri. Mut se on sun parhaan kaveri, sä sanot parhaan. Oh, se oli paras kaveri! Sä sanot sun parhaan kaverin eksää. Ei, mut se ei oo tän hetkinen paras. Niin, se oli sun paras kaveri, okay, silloin. Okei, mut mä ajattelin, että Suomessa on niin vähän ihmisiä, että... Okay. Sä et voi kysyä kaikilta, että tunnet sä sen. Elikkä sä et tiennyt periaatteessa, että se oli sun parhaan kaveri eksää vai? No... Ai se ties. Sä kuulemma tiesit! Pitääkö paikkaan se? Mikä on pahin asia, mistä olette jäänyt kiinni? Apua. Nyt en osaa sanoa. Mä annan sun miettiä. Tuliko sulle mieleen? Mä en oo jäänyt oikeastaan mistään kiinni. Sä oot jäänyt mistään kiinni? En mistään. Toi on aika kova. Toi on flex. Mä olen ehkä jäänyt kiinni siitä, että mä olen tullut kännissä himaan ilman, että mä olen kertonut mun porukoille siitä. Mä oon yrittänyt olla sneikisti, mutta musta tuntuu, että mun porukat ties sen aivan helvetin hyvin, koska mä olen saatana paska kännipää. Okei, toi on aika rankka. Okei, entä sinä? Varmaan kun me... you were doing that... thing with my... Mikä? Jäit kiinni seksistä? Joo, me pantiin. Kene? Yhden kaverin kanssa me pantiin. Joo. Se vanhemmat oli niinku vieressä huoneessa. Joo. Ne kuuli ja sitten on silleen, hei! Lopettakaa! Ja sitten? Mä oltiin vähän häpeissä. Okei, ja sitten te jatkoitte ulkona? Me jatket ei oikein. No, okay. Siis me jatkettiin illalla. En kommentoi. Kato, Seppo, sä oot jo jäänyt kiinni, että se ei haittaa, vaikka sinä kerrot sen meille. Sanotaan näin, että... Mä vedin tonnin panoksella... Tonnin panoksella. Ja hävisin sen. Hävisin. Mihin sä laitoit tonnin panoksen? Markkaselle. Sä laitat Lauri Markkaselle pyrkälle tonnin panoksen. Annoit sä sen niinku hänelle käteen vai laitoitko jossain pelin jutussa? Ei, mä laitoin sen. Aa, sä laitoit... No mitä sä laitoit siihen? Että tekee korin vai mitä hän tekee?
Yli 213 mä laitoin sinne. Äikki, vaan haluatko kertoa meille, missä kategoriassa olit? Älä voi. Kerro meille. Se on normaali, kaikki katsoo pornoa. Joo, mut missä kategoriassa olit? Kerro meille. Mä olin vittu horny silloin, of course on pakko. Ei, mut mitä sä olit katsomassa silloin? Mä älä paljon. Älä huoli. Ei siitä tarvi puhua, meidän seuraavaan. Eli kuuntele, eli basically, lyhyesti sanottuna sä oot runkari. En oo, kuuntele. Mä olin 14, mä olin silloin, ei, se on kuin kolme vuotta sitten. Eli sä olit silloin runkari, mut nyt et oo. Joo, nyt mä en oo enää tietysti. Okei, mennään suhun, mikä on paino asia, missä sä oot jäänyt kiinni? Veli, mä olin runkaamassa, mun äiti tuli väärä aika huoneeseen. Aiha? Mä olin runkaamassa, veli, mun äiti tuli väärä aika huoneeseen. Mitä sun äiti reagoi tohon? Jaa, huikaraat, sä hakkas mut. Ai mitä meillä? Ei puhuta somaliaa nyt, puhuta ihan suomen kieltä. Sä hakkas mut veli. Sä hakkas sut? Joo. Herra jeestas, eli säkin oot runkkari? Ei, mä en joka päivä runkkaa veli. Mä mietin vähän, kun sun mutsi tuli huoneeseen, hakkasko sut heti? Ei. Vai oliks se silleen, oliks sun, tiedätkö, sun juttu kädessä ja tiedätkö? Ei, mä nostin housut veli, sen jälkeen mä hakkasin. Okei, bro, kiitti kun tulitte videolle, pistää käteen, boom. No ehkä, antakaa vaan heittiä mulle, mut elämä on. Elämä on. Hei, moi, mikä sun nimi on? Ester. Mikä sun nimi on? Nora. Minkä ikäisiä te ootte? 18. Mulla olisi teille tänään sellainen kysymys, että mikä on pahin asia, mitä te ootte tehnyt, mutta te jäänyt siitä kiinni? Ai ei jääty. Te ootte jäänyt siitä. Varmo. Ai on jäänyt kiinni. Sä oot jäänyt siitä. Tää on vähän paha, mutta voi. Mä löin kerran yhtiä poikia, koska ne sano N-sana ja ne oli rasistei. Ja mulla meni vähän hermot, koska ne oli ihan hirveet ihmisiä ja mä en tykkää yhtään rasisteista. Okay. Joten mä löin niitä ja ne soitti poliisit. Mut ne poliisit oli ihan mun puoleen siinä jutussa. Ja ne oli silleen, että siitä on tulossa joko laki, että ei saa niinku sanoa. Joo, niinku, siis mäkin kuulin jotain tällaista, että huumeen mukaan on tullut. Mä siis on itse asunut laitoksessa. Okay. Mä autoin mun toista laitoskaveria karkuun laitoksesta, eli oltiin siis hatkoilla. Okay. Ja me jäätiin poliisille kiinni siitä, koska mä olen itse uhannut toista laitosohjaajaa puukolla. Ja jouduin siitä itse poliisivankilaan. Se on pahin asia, mistä mä oon jäänyt mun vanhemmille kiinni. Okei, toi on aika paha. Ja milloin tää about oli? 2 vuotta sitten. Kaksi vuotta sitten. Nyt sä oot kasvanut ja sä oot järkevämpi. Kyllä. Et ei tuu toistua. Ei tuu. Kanssa on tullut vähän parempi ihminen. Parempi ihminen. Joo. Se on hyvä. Alkoholisti mun seuraksi. Ai mitä? Mitä? Mut hei. Tästä on siis aikaa jo. Joo. Mitä sä oot tehnyt ja mistä sä oot jäänyt kiinni? Mä oon hyvä. Mä oon vaan vetänyt veitsen mun veli eteen ja jäänyt. Sä veitsen sun veljeen? Miksi? Minkä takia? Sisaruusrakkautta. Oh, ei, jos mulle tehtäis tolleen, oh my days. Mä ajoin ylinopeutta 160, mä menetin mun korttiin. Suora peli. What? Mä ajoin 160, mä menetin mun korttiin. Okei. Missä ajoit? Mä olin menossa Turkuun. Sä olet menossa Turkuun päin? Joo, shokkiateria. Okei, shokkiateria. Shoutout shokkiateria. Mutta Juhani, mikä on pahin asia, mistä sä oot jäänyt kiinni? Ai, pahin asia, mistä mä jäin kiinni? Kyllä. Mä pöllin Dime Pussy S-Marketista. Miksi pöllit Dime Pussy S-Marketista? Tiedätkö, mitä mä tein sen? Mitä sä teit? Mä otin mun kengän näin pois. Sitten mä olin, joo, kiitti, näkemiin. Okei, okay, eli sä laitoit sen sun kenkiin? Joo, kenkään. Kenkään mä lähdin kaupassa. Okei, okay, oot tehnyt ennenkin tällaista? Oon. Minkä takia tehnyt? Ilmaisen takia. Minkä takia? Sinä voisit ihan ostaa sitä. Mä jäin kyllä kiinni. Jäit kiinni, kelle sä jäit kiinni? Mä kessasin mun mutsi. Hä? Sä kessasit sun mutsi? Mitä sä kessasit sun mutsi? No mä varastin sen rahat. Paljon sä varastit siltä, kerro meille. Viis huntia! Oot sä hullu? Joo! Okei. Okay. Mitä sun mutsi reagoi tohon? Ei ulos, ei pleikkaa, ei puhelin. Mä istuin vaan nurkassa. Sä vaan istuit nurkassa? Istuin nurkassa. Kuinka kauan sä olit niinku himassa, sinne sä et päässyt ulos? Mä olin 2 kuukautta himassa. 2 kuukautta himassa? Toi on aika rankkaa oikeesti. Hei, mut hei, älkää varastako teidän vanhemmilta rahaa. Ja sä lähet opintosta, eiks niin? Opin. Hyvä, älä varasta vanhemmilta rahaa. Vittu varas. Mä menin mun viereiseen puistoon, mikä on mun kodin lähellä. Sitten sen jälkeen mun sisko oli siellä. Se kysyi, mistä sä sait. Mä sanoin, joku mummo osti sen mulle. Se ei uskonut, se kertoi mun faijalle. Okay. Sen jälkeen mun faija vei mut kauppaan ja mä joudun maksaa sen. Okay. No petytkö siitä, että joudut maksaa siitä? No kyllä mä vähän, mutta sen jälkeen mä pellin uuden.
Okei, okay. Oletko lähiaikoina tehnyt tällaista? En mä vähän aikaa, mut viime vuonna. Okei, okay. Nyt sä oot lopettanut. Joo, mä lopetin. Joo, se on hyvä. Älä enää tee tällaista. Joo, mä pellin nykään vaan kaleja. Ei saa varastaa. Joo, mä en varastaa, mä lainaan. Siitä palata sen. Joo, mä maksaa yli huoneen. No, okei. Okay. Mikä sun nimi on? Piazzo. Elias. Emeli. Kiitos. Numio. Minkä käsi tuotte? 21. 20. 20. 21 club, you already know. You already know. Yeah. Tänään mulla teille yksi kysymys, se on. Mikä on pahin asia, mistä olette jäänyt kiinni? Aloitetaan susta. Niinku kiinni kenellä? Ihan kelle vaan, ihan miten vaan, teet sä. Okei, no mä voin sanoa, että pahin on ollut, että mä oon jäänyt mun porukoille kiinni ryöstämisestä. Ryöstämisestä? Näpistys. Okei. No, teiks aika paha juttu. No, mitä sä näpistit? No, en mä haluu myöntää, mut muumitikkari. Muumitikkarin? Etkä sä aikuisena miehenä pölli mitään tikkarin? Se oli teks... Mä oon itse 21-vuotias. Okay. Mä oon 00. Mä olin 97-kojen kanssa silloin. Oltiin sittarist tyyliin... Mitä mä olin? 13. 13-vuotiaana. Okei. Se oli päin vittuun. Okei. Mä sanon kaikille teille, että älkää vittu tehkö mitä tyhmää. Okay. Miettikää teidän asiaa, käyttäkää teidän aivoja. Hyvä vinkki. Mikä sun nimi on? Elias. Minkä ikäinen sä oot? 17. Sä vastasit sillä aika nopeasti. Aika nopea kaveri. Joo. Mikä on pahin asia, mistä oot jäänyt kiinni? Mä ryöstin yhden äijän. Ketä? Nuuskamyyjän. Sä ryöstit nuuskamyyjän? Joo. Mistä sä löysit tän nuuskamyyjän, että sä ryöstit? Mä vastasin, mä koodasin sille Snapis, sit se tuli mun luo, sillä oli 4 tolppaa nuuskaa, fitti ja kannabista, mä ryöstin kaikki. Anteeksi, mä en ymmärrä näitä kieliä. Voitko kertoa mulle, nyt slow it down, mikä on fitti, aloitetaan siitä. Fitti on se, millä sä katot, painojuttu. Okei. Okay. 4 grammaa. Ah, 4 grammaa nuuskaa? 4 tolppaa nuuskaa. Okei, okay, eli sillä oli 4 tolppaa nuuskaa. Joo. Sit sillä oli fikti. Joo. Mitä muut sillä oli? Kannabis. Eli sit sä otat ne kannabikset, sä laitat fiktiin ja joo, katsot, et paljon se painaa. Joo. Okei. Okay. No, mitä sulle seurasi ja miten sä jäit kiinni? Mä jäin laitokselle kiinni. Mitä tästä seurasi? 2 kuukautta LVR. Mikä on LVR? Oi, tää ei puhu jotain slangia, mitä mä en ymmärrä. Mikä on LVR? Rajoitus, tiedät sä? Sä et pääse mihinkään. Eli sä oot vähän niinku arestis? Joo, arestis. Oot sanonut vielä helpommin, 2 kuukautta arestis. Entä sinä, mikä on pahin asia, mistä sä oot jäänyt kiinni? Mä oon jäänyt mistään kiinni. Älä puhu paskaa, älä puhu paskaa. Mä en oo tehnyt mitään pahaa. Joo! En oo tehnyt mitään. Mä en jäänyt mistään kiinni. Okei, mä oon jäänyt ehkä kiinni siitä, että mä oon polttanut röykiä joskus alaikäisenä, mut se on fucked up juttu. Ja toi on niinku ainut juttu. No oi, legit. Poltat sä nyt röökiä? En todellakaan, mä oon lopettanut. Ei polta legit oikeesti. Mitä? Paska haisee. Ai. Mä en polta aina röökiä, koska fuck no röökiä. Joo, mä oon lopetin kuukausi sit. Hyvä, loistaa. Kuukausi! Ei, kuukaus on pitkä aika sillä, jos on polttanut monta vuotta. Okei. Entäs siinä, mikä on pahin asia, mistä sä oot jäänyt kiinni? Tää on tällaista. Okei, no mitä sä oot oppinut tästä? Ei mitään, mä jätkän samoilla raiteilla. Anna mä vähän nyt koputtelen sun päätä. Mitä jos yksi päivä sä joudut linnaan tän just tyhmyyden? Mä joudun putkaan sen takia. Onko se fresh sun mielestä? Ei. Ei oo fresh. Ei. Miks sä teet tota? Veli, mä halusin nuskaa silloin pahasti. Mä jaksan tätä ja kiitos kun tulit videolle. Tähän käteen. My guys. Seis. Okei, mikä on paha asia, missä oot jäänyt kiinni? Mä sanoisin, että meidän äidillä varmaan jostain nuuskaamisesta. En usko, että sen pahempaa. Mitä sun mutsi reagoi siihen? No ei se kyllä mikään tyytyväinen ollut, mut siis... Käydään se vielä nuuskaan. Ainakin paistaa kyllä tällä hetkellä. Ei mulla yhtään. Älä nyt. Rauhaa. Ei mennään sieltä paistaa. Okei, anyway, sieltä sinä. Sale ylinopeus sakko ajoi yli 100 kilsaa yli niinku tuo nopeusrajoituksen. Yli 100 kilsaa? Ja jäi... Kytät tuli pitääks vastaan ja... Jäin kiinni. Mut ei edes me lähtenyt korttiin, koska... Wow! Ai venä. Sä ajoit 100 kilsaa yli ja ei lähtenyt ajokorttiin. Joo, ei. Koska mä olin mukava äijä. Sait sä sakko? 200 euroa sakkoa, mut eiks mä olin mukava äijä, niin ne antoi pitää mun kortin. Mä en henkilökohtaisesti ymmärrä tota, koska mä oon kuullut samoja storeja. Mut 16V moottori tai kevarin kaa, niin teeks... Okei. Okay.
No joo. Nowadays mä en tekis sitä, mut... Hyvä, no niin, sä oot oppinut. Joo, joo, todellakin. Okei, okay, mutta on aika outo, että sun kortti ei lähtenyt. Mä luulin, että mun kortti lähtee, mut... Joo, siis tos pitäis mun mielestä lähteä ajokortti. Jep, ja saa sataa sen yli nopeusrajoituksena, mutta... Kiitti, kun äijät tuli videolle. Hei. Nyt ne äijät on kameran takana, mut kiitos sullekin. Todellakin, yes, todellakin. Sir. Ja se oli siinä.